Jees, hip hei taas. Tota noin, niin nyt mennään kuvaamaan sitä, mitä piti viime viikolla kuvata. Eli mennään tuonne Stampesteriin ja mennään tuonne Bull Farmille voimailemaan. Tai ei me mennä voimaille. Tai se olisi katsoja ystävällisempi, jos mä menisin voimaille, niin saataisiin yksi oikein kunnon loukkaantuminen videolle. Mutta ei mennä sitä tekemään. Mennään sinne podaamaan muutaman voimailijan kanssa. Niin katsotaan mitä sitten saadaan aikaiseksi ja kuinka voimailija pysyy tämmöisen väsyneen vanhan kehoukon matkassa. Ja jos puhuttaisiin tämmöisestä Suomi-podaamisesta, niin mun pitäisi mennä opettelemaan sinne, koska Suomessa on aina podataan isoilla painoilla, isot painot, isot lihakset, mutta meneekö se, niin sitä mä en tiedä, mennä ottaa selvää siitä. Ja, jatketaan hetken päästä, kun päästään tuonne Tampereelle, niin, jauhetaan vähän saipaa siinä alussa ja keksitään, mitä aletaan tekemään sitten ja jumpataan ja jauhetaan paskaa lisää, niin jatketaan Tampereella, ei muuta, heippis. Jees, se on morjens. Morjesta. No niin, tuli käymään täällä kylässä Bull Farmilla ja siinä on Ihalaisen Jani ja vähän voitaisiin puhua tästä salista ja salin historiasta ja mitä täällä tapahtuu ja ketä täällä käy ja mitä tämmöinen pikku yleismallien tämmöinen pikku luotaus, hyvä luotaus tästä salitoiminnasta, niin Jani voi kertoa vähän lisää sitten. Joo, tervetuloa Tampereelle ja Bull Farmille. Tässä meillä on tällainen pieni outlet-myymälä, mistä me myydään tällaista kaikkia kuntosalin liittyvää kuntosalin harrastukseen liittyvää, eli on lisäravinteet ja vaatteet, sitten jotain rannesidettä, vöitä, periaatteessa kaikki mitä tarvii. Tarvii voimaa. Niin. Jees. Miehille sekä naisille. Näin on. Kuis paljon tää käy naisiin muuten? Joku päivä. Meillä itsessään niin toi salin puoli on silleen, että siinä käy 30-40. Ja on paljon kuitenkin. Joo, ja siihen ei tavallaan niin kuin edes haluta tai haeta asiakkaita. Niin. Et siinä on sellainen oma tietty pieni ryhmä. Joo. Ja se riittää, niin. Että saadaan se pyöriä sen. Kyllä. Mutta sitten taas niin kuin, totta kai tälle puolelle voidaan, näin. Tai halutaan jopa asiakkaita. Se on tavallaan omalla painollaan tuo salipuoli. Niin. Kyllä. Et se rajoittaa, kun siinä on vähän neliöitä ja joitain laitteita on niin vähän, joo. Että ei voi sillä niinku tehdä siitä kauhean kaupallista. Niin, kyllä. Se on aika monessa paikassa Riksus on kanssa sellainen rivosali, mikä pyörii ry-toiminnalla, että sinnekään tavallaan ei ole mitään julkista hakua, että sinne aina vaan kaveri suosittelee ja Hyvinkäällä Hykensali vähän samantyyppinen kanssa. Että, kyllä. Sitten pysyy se porukka sellainen tietynlaisena tavallaan. Että... Ja nekin on vuosia jo toiminut. Kyllä, tosi kauan. Saatu laitekantaa uusittua kuitenkin. Kyllä. Käydäänkö tuossa salin puolella vähän tsekkaa? Vähän tsiikaa paikkaa. Eli tässä meillä on ravintolan puoli. Siisti viimeisen päälle kaikki tilat. Vessa, suihku. Pukuhuoneet tietysti. Ja salin puoli tässä tää. Mitä näkyy sen verran historiasta, että me otettiin silloin alkuun 2003, niin tää soiro tähän niin kuin pelkästään, ja tää oli niin kuin puolet laitteista suunnilleen, mitä on nyt, ja alkuun niin kuin ihan voi sanoa, että pelkästään voimastoja. Kyllä. Ja sitten pikkuhiljaa lisättiin ja tuli laitteita lisää, tarvittiin vähän neliöitäkin, niin sitten otettiin niin kuin tämä niin sanottu fitness-puoli. Kyllä. Haittaako, jos pistää musiikkia vähän isommalle? Mielellään ei. Kyllä kehittyy ilmankin. Tai tällä tasolla. Kyllä. Siitä ollaan menty nyt sitten varmaan niin kuin 5-7 vuotta tällä paketilla. Ja vähän uusittu laitteita ja sitten jotain mitä käytetään vähän tai mikä ei niin sanotusti kehitä, niin sellaisia pois ja sitten uutta kokeiltu työllä. Kyllä.
Mä laitin valmistaa, että tulee aika monessa paikassa tuntuu, että antaa vähän aikaa niin tavallaan laitteen lainaa, että saa vähän ajaa sisään. Joo, kyllä. Meneekö se vaikka sun mielestä? Kyllä. Että pakko ostaa sikasemassa. Joo, sitten on vielä tuota niin kuin teetetty, niin kuin tässä näkyy esimerkiksi laite, niin näkee ihan selvästi saumat, että se on joo kokeiltu ja se ei ole toiminut, niin joo vähän muutettu kulmaa. Ja niin täällä on varmaan hyvä vehi. Kyllä. Tulee varmaan hyvästä kulmasta toi. Tuollaiset niin kuin nyt on pakolliset voimanostoon, pro-voimanostoon, monoliftit on kaksi kappaletta ja jotain erikoisempia laitteita, mitä joka salilta löytyy, takareisi, pakarakone, reverse, hyper, tollasia näin. Kyllä. Ja se jumppaaminen näistä jää kiinni kyllä? Ei, ja kyllähän niin kuin, vaikka puhuttiin jo, että niin kuin, alun perin voimanostoon, niin eihän kehorakennuksenkaan juuri ei, sen kummallisia tarvitse. Ei, se periaatteessa tanko ja penkki riittää periaatteessa käsipaino. Niin. Niillä mennään pitkälle kuitenkin. Ei se niistä jää kiinni. Nämähän on tavallaan mun mielestä viitottikannut aina tällaisista, nämä ovat tämmöisiä tunnelmallisia mestoja. Juu. Ei, vähän erilainen meininki kuin noissa, kun siitä normisti käy. Niin, mutta näissä on ihan tunnelmaa ja varmaan ihan hyvä fiilis kuitenkin. Ei se niin kauhean siisti ole se Jeitsin paikka. Ei, sehän on aika kamala läävä. Niin. Niin kuin siis paikkana. Kyllä. Ja ei mitään erikoisia laitteita. Ei. Ja sama just tämän Venäjällä kattoon, niin äijät kykkää niin. Saappaat jalassa, vähän vettä lattialla ja talvella saa hanskat kädessä, kun laitteet on jäässä. Että Suomessa on totuttu niin hyvää monessa paikassa, että ei osata tehdä sitä. Niin, se vähän tuntuu siltä, että niinku se selkä ei kasva, jos se ei ole niinku joka kulmasta sitä kyllä, laitetta. Kyllä. Ja jollain kevennyssysteemillä. Näin on. Saa vielä näyttää hyvältä sen toiminnan. On tietysti monessa laitteessa, uusissa laitteissa, niin tavallaan ne kulmatasoitteet niin ei voi väärin tehdä kyllä. Joo. Et oppii, se lihakse hermottaa aika hyvin kyllä. Kyllä. Et jos ei, tuo kaikkien välitykset ei ole samanlaisia, niin, siinä mielessä on siinä puolensa niissäkin. No, mutta et kyllähän kulmasoutu on kulmasoutu, ei se muuksi muutu. Niin. Ja maastaveto on maastaveto. Kiva vaihteluahan se on tehty. On jo välillä. Ja sitten tavallaan mikä tulee lisää, niin vammoja vähän lisääntyy, niin silloin mun mielestä ajaa aika hyvin asia, kun ei aina välttämättä pysty tekemään. Mutta kyllä. Tekemään niin kuin mitä haluaisi. Itselläkin on 7 välilevyä pyllistumaan niskasta perseeseen sille välille. Niin, kaikkea pystyy tekemään, mutta joutuu aina välillä vähän muuttamaan. Että pystyy ihan, ei aina maastanut. Ei pysty aina. Että välillä voi alaselkä olla sellaisessa kuosissa, että joutuu pienen tuen kanssa vetämään. Sitten pitää vaan vähän modata sitä sen mukaan. Sitä huolimatta pystyy. Pystyy tekemään. Kaikkea pystyy tekemään. Niin. Ei jää siitä. Kyllä. Mielikuvitusta. Kyllä. Jees. Ei siinä, tässä on pikku saliesittely ja ruvetaan kohta vähän jumppaamaan, niin Janille kiitos ja kuvaillaan kohta lisää sitten. Jees, eli vedetään tuossa rintapodia kahden, tuossa on kaksi penkkihirmua, niin väännetään niiden kanssa vähän, koitetaan tuossa podityyliin vääntää rintakannujumppaa tuossa ja varmaan sällit on pienen loukkaantumisen jälkeen vähän samantyyppistä varmaan tehnyt, mutta koitetaan mennä vähän tämmöisellä tavalla, millä mä oon tehnyt nyt, niin koitetaan vähän sillä saada rintalihasta jumia ja tukkoa. Ja jauhettiin vähän saipaa näistä kaikista vanhoista jutusta ja tässä puhuttiin tästä Espanjan jutusta, millä mä oon itse alkanut reenaamaan. Ja itsellä oikeastaan omalla kohdalla noin 2 vuotta sitten tuli tämmöinen pieni muutos hommiin, pieni loukkaantumista ja kaikkien rintalihas ripesi itselläkin silloin, niin tuli vähän sellainen fiilis, että homma on nyt tässä ja taputeltu, mutta sitten lomareissulla tuli espanjalaisten kanssa jumpattua ja tuli vähän uutta aspektia tähän hommaan, Tässä pystyy vielä vanhalielläkin ukko kehittymään, ei aina tehdä asioita niin kuin aina tehty, vaan väli voi muuttaa ja kokeilla vähän rajojen toiselta puolelta. Joskus sieltä löytyisi jotain työkaluja ja avaimia, että pääsisi asioissa eteenpäin eikä hakkaa sitä päätä seinään. Mennään kohta äijien kanssa vähän tuonne sätkimään ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Ihan mielenkiinnosta, kun sanoit, että pystyy vielä kehittyä niin, ja kun tehdään asioita eri tavalla, niin mitä nyt on sitten niin kuin muuttunut? Mitä sä oot muuttanut? Omalla kohdalla ainakin niin kuin syöminen se on muuttunut ihan täysin. Eli syömismäärät on paljon isommat ja reenimäärät on paljon isommat. Mutta sitten taas se reenityyli on aika toisenlainen, että oikeastaan alle 15 toiston ei juurikaan tehdä mitään. Ja sitten idea on ollut se vaan, että tavallaan ei vauhtimomentilla, mä en tee oikeastaan mitään. Mä teen koko ajan, mä yritän sen lihaksella supistaa sitä. Lihaksella tehdään koko ajan se työ. Ja sit se on tasasta rauhallista liikettä molempiin suuntiin. Se ei pysähdy alhaalla, se ei pysähdy ylhäällä huilaamaan, vaan koko ajan se lihaksella painetaan. Se on varmaan yksi sellainen iso tekijä. Siinä ainakin itse uskon, että mullakin on
jonkun verran ollut joskus voimaa, niin on tavallaan se tehty silloin joskus semmoisella vauhtijutulla vähän tökätty penkkiä, menee ja vinopenkkiä, niin, niin reenityyli on muuttunut aika täysin ja syömiset kanssa ja reenimäärät. Että... Et enää mietin niitä painoja, että millä painoilla reenataan. Niin kun... Kyllä mä oon ajattelut, kun tavallaan joskus puukin joskus sanoi aikanaan joskus, että lihas on sen verran tyhmä, että ei se tiedä paljon siellä, lihas ei tiedä paljon siellä painoa siellä tangossa, voi niin kyllä se aika hyvin pitää mun mielestä paikkansa tosiaan. Joo. Ja sitten kun katsoo tuossa niin maailmalla, on katsonut, niin kuin esimerkiksi Espanjassa katsoo kundeja, niin kyllä siellä aika kauhean kokoista äijää on ja reenipainot on ihan vitun anemisia. Että et se on ehkä enemmän sitä kehoreinaamista, ei voimannostoa. Niin. Mutta se on varmaan Suomessa just niin aika moni, tavallaan kun täällä on aina on, niin kuin, Suomessa on kovat perinteet voimannostoa ja vahvamiesjuttuihin, niin täällä on aina jyystetty sitä. Ja... Kyllä, ja samat kaverit kilpaili kehorakennuksessa voimannostossa. Kyllä, aikanaan kyllä jo näin on. Että, ja olihan niilläkin toki lihaa silloin, kyllä. Kyllä. Että onhan tietysti laji muuttunut aika paljon, että onhan siellä niin tavallaan ehkä kunnit on jollain lailla jalostetumman näköisiä nykyään tietyllä tavalla, eikä ole ehkä semmoisia puutteita, mitä joskus oli. Että, jalat on varmaan muuttunut aika rajusti aika monella. Ja laji on ehkä mennyt eteenpäin jonkun verran. On varmasti. Miten tuo ruokapuoli, kun kuulee kaikenlaista huhua, että ne kalorimäärät on korkeilla, joo. Niin minkä verran sitä suunnilleen niin kuin menee? Mä en ole itse tällä hetkellä oikeastaan laskenut niitä syö, niin kuin tavallaan on sanottu vähän täällä lasken niitä, kun ei niitä ketään muukaan laske, niin munkaan tarvitse laskea niitä. Mutta niin jos siitä laskee 2 kiloa lihaa, 1,5 kiloa kananmunan valkuaista, sitten riisihiutaleita, ne tietysti vaihtelee vähän päivittäin, ja sitten sitä öljyä, niin kyllä siellä äkkiä sen sanotaan niin 5-7 tonnin väliin varmasti on. Ja sitten toki sitä vitarikokista tulee hyvänä päivänä 1,5 kiloa, niin kyllähän siitäkin jokainen voi laskea paljon sitä äkkiä humpsahtaa sinne. Et kyllä sitä varmaan aika paljon tulee. Miten tuommoisiin ruokamääriin pääsee, että jos mä alkaisin nyt syömään, mä syön varmaan joku... Nähdään, toverit. Nähdään. Moro. 2,500-3,000 päivään, niin... Siirryksä suoraan niin kuin siihen tyyliin, että sulle annettiin ohjeet, että alas syömään 2 kiloa lihaa? Ja... Ei, mulle annettiin lappu ekan kerran kouraan, niin silloin mä kanssa katsoin, että ei helvetti, että ei näin tuu menee. Se oli vaan sellainen idea tavallaan, että nostat pikkuhiljaa, että pyrit siihen tavallaan, mitä siinä lukee, lopullinen määrä. Mutta niin kyllä se alkuun teki itsellekin todella tiukkaa tavallaan, että kyllä monesti sanotaan, mulle, jos mulla oli 380 grammaa riisiä ja 1,5 kiloa lihaa ja öljyt ja salatit siinä, niin siinä meni 145 minuuttia tunti, kun mä sitä lapioin. Ja kyllä se aina väli pulahti suusta takaisin ja sitten piti vaan kauhoa niitä takaisin suuhun. Et kyllä se aika tuskaa oli itsellekin alkuun. Nyt se taas menee aika heittämällä. Et kyllä se niinku tavallaan keho pikkuhiljaa tottui siihen ja tuntui, että se mylly vaan saa lisää kierroksia, mitä enemmän mä sinne tungen sinne koneeseen. Et, kyllä se tavallaan siihen, se on sellainen asia mun mielestä, mikä pitää opetella kanssa syöminen. Ja se on vähän niin kuin ajaa autolla ilman bensaa, kuinka hyvin se liikkuu. Et. Mä oon itse sanonut vähän, että ylikunto ei ole olemassa, että se on merkki huonosta ruokavaliosta. Tietyllä tavalla. Voisi vähän niin kuin verrata siihen, että jos olet ennen treenannut 5 kertaa viikkoa ja nyt sun treenimäärä on 10. Niin enemmän kuin tuplaantunut ainakin. Niin, sekin on pitänyt ajaa se reeni pikkuhiljaa. Kyllä. Samalla tuo ruokavalio. Kyllä, et molemmat, ettei siihen voinut ihan niin kuin kerralla heittäytyä siihen mukaan. Että kyllä se piti niin kuin vähän ajan kanssa sinne, mutta että yllättävän nopeasti se meni kuitenkin. Kun sitä vaan otti sen niin kuin, tavallaan asenteet, että kyllä mä näen tästä vedän, niin kyllä se siitä lähti menemään. Että, ja kyllä silläkin nälkä tulee loppupeleissä sitten. Tietysti ainahan tuossa niin aikaisemmin jos miettii, niin sitä paskaahan on pystynyt syömään paljon, kaikkea hampurilaista sittiä ja kaikkea, mutta eihän sitä kukaan sitä riisiä pystynyt sillä tavalla leipomaan menemään. Niin sitä on helppo sitä saipaa syödä ja siitä hakea ne kalorit, mutta kun otetaan puhtaasta ruoasta syömään, niin kyllä sitä saa syödä ihan tosissaan sitten. Niin, kyllä äkkiä tulee mieleen, että jos tästä pitäisi 7 000 alkaa syömään, että ottaisiko siihen muutaman levy suklaata, niin pääsisi... Niin, pääsisi paljon helpommalla, tai sitten hakkaisi jostain pelkistä juomista sen sitten, niin siinä on myös toinen vaihtoehto tietysti. Että kyllä se joutuu pikkuhiljaa niitäkin nostelemaan sitten ylöspäin vaan. Kyllä itsestä on niin omaa kohdalla tuntuu, se tuntuu aika hyvältä, ja tavallaan lihas on ihan mun mielestä jotenkin erituntuinen muutenkin, kun tuo reenityyli on muuttunut, ja sitten kun siellä on kunnolla evästä, niin se tuntuu, että se reenin aikana ihan kivasti pullahtaakin. Että kyllä se näyttää tälläkin dietillä nyt takki tyhjenevän näilläkin syömisillä, että kyllä se siinä herää ihan kivasti reenin aikana taas. Tämä päivän toinen reeni on vielä sellainen, kun tavallaan aamulla kun käy jumppaamassa, niin tähän päivän toiseen jumppaan, niin se herää aika jumalattoman helposti se keho. Se on tavallaan jo aika valmis siihen, mutta ettei hirveästi lämmitellä sitä ennen. Niin, niin se on ihan hyvä fiilis, että jumpata sitten. Niin millaiset ne harjoitusmäärät on nyt tällä hetkellä, kun on kisaa vielä 3 kuukautta? No, nyt on torstai, että mulla on nyt 8 reeni tällä viikolla. Että,
Mä en saa sitä 14 tällä viikolla täältä, kun joutuu välillä töissäkin käymään. Niin, suunnilleen kahta reenipäivässä mä lykkää tässä niin, niin paljon vaan kuin pystyn. Köyhä joutuu välillä käymään töissä, niin ihan pystyy. Missä oli? Paljonko sä nukut ylän aikaa? Tuo tahti on niin älytön, niin ehtiinkö mä nukkuun ollen? Aika huono. Mä yleensä kyllä herään nälkään. Mulla se nälkä on niin vittumainen asia, kun se on paras kaveri dietillä vittu. Se on aina 24/7 läsnä. Niin jos mä viime yönäkin menin yhden aikaan nukkuun, niin mä olin kyllä kolmen jälkeen pomppasin jo ylös. Sitten mä vedin vähän ne viittä laturit naamaan ja salille siitä. Päivällä otin sitten päikkärit tuossa eihin puolitoista tuntia nukkuun. Niin Mitenkäs toi syöminen, niin syöksä kellon mukaan vai syöksä sitten ajatatko sillä lailla, että sitten kun rupeaa energiataso vähenee, niin sopiiko se sitten vai? Jos mulla on tavallaan niin kuin duunipäivä, kun mä teen, mulla on 12 tuntia 15 missä duunipäivä, sitten mä joudun tavallaan venyttämään niitä, mutta muuten mä rakennan sen tavallaan vähän niin kuin jumppien mukaan, että mä tiedän mihin aikaan mä pääsen podaamaan, niin mä tavallaan niiden mukaan sen tavallaan ympään sillä lailla, että mä suunnilleen tavallaan sen vikalämpimäärä noin 3 tuntia ennen reeniä, ja sitten mä vedän tavallaan sen laturilla, jos niin kuin päiväreenistä puhutaan. Ja sit, sano vaan. Vuorotyössä, niin pidätkö sä niin kuin koko ajan sen ruokailurytmin samana? Pidän jo sillä lailla. Niin kuin tavallaan, jos mä menen niin yöksikin töihin, niin tavallaan mä syön illalla 11 aikoihin sen iltapalan. Sitten mä oon töissä syömättä siihen aamu 6 asti suunnilleen. Okay. Mä syön sitten töissä aamupala ja sitten se päivällä. Mä pidän koko ajan sit syömisestäkin, että mä en voi niin kuin tänään syödä huomisen ruokia, koska mulla on huomenna helvetin paljon vähemmän ruokaa. Ja kun mä en ehdi yövuoron jälkeen koskaan oikeastaan nukkumaan, jos mä pääsin 9 aikaan aamulla nukkumaan, niin mä nousin sanotaan 12-1 aikaan ylös jo. Et ei mulla oikeastaan aika hirveästi koisata. Niin mä oon ollut aika huono uninen aina. Et on aivan vitun eläimen ryhmä. Joku nahama, nälkäisen ahama. Se valtaa pitkin öitä ja päiviä. Mulla on vanha hautaustyöntekijä, niin mä oon sanonut, että kuolema kuittaa univelon. Mäkin oon vähän semmoinen, että mä en suostu niin tavallaan niin oikeastaan omista harrastuksista luopumaan, että mä tykkään pitää siitä kiinni koko ajan. Et mulla aina joku lässyttää, että jo aikaa, niin mä oon vittu bullshitti, että se on maailman huonoin tekosyö, että tunti menee sohvallakin aika äkkiä, että ei sellaista olekaan. Nämähän on niitä valintoja, että mä teen sellaista asiaa, mistä mä dikkaan ja sillä mennään tavallaan. Että. Mm. Ei, jos taisi pakko pullaa, niin tuskin tätä olisi näin kauan tehnyt. Että. No, on kyllä mielenkiintoisia eroja, mitä tulee niin kuin jokin voimanostoon kehorakennukseen. Kyllä. Jossain ravinnossa varsinkin, että niin kuin pystyy syömään sitä puhdasta ruokaa noin paljon. Ja se on tavallaan niin kuin, sitä voi verrata reeniin. Että jos syöt tunnin ja välillä vähän puklailet sitä pois ja kyllä. Jatkat sitä hommaa. Kyllä. Niin, kumpi alkaa olla kovempaa, se syöminen vai reeni? Jos ettei nukutakaan. Oikeastaan mitä? Niin. Ja pari reeniä päivään. Joo, ja sitä sanotaan, että kehorakennus on helppo harrastus, että sen kun käy salilla heiluttamassa painoja, mutta niin kuin on monesti sanottu, niin se on 24/7 hommaa, että se syöminen on sitä reeniä kanssa. Kyllä, ja se on sitten elämäntapa juttuhan, se on pitkälti. Että, Kaikki sä joudut miettimään. Kyllä. Mutta sitten taas toisaalta, kun sitä on niin pitkään tehnyt, niin se on itselle sellainen aika automaatio tietyllä tavalla, että en mä niin oikeastaan itse sitten tavallaan sillä tavalla rasitua. Sitten kyllä mä tietysti totta kai siitä rassaa, että jos se ruokailurytmi rupeaa venymään ihan helvetisti, niin sitten se rupeaa käymään piuhan päälle. Kyllä. Niin aika lailla kone sitten. Kyllä. Semmosta hommaa. Kysytään teiltä sitten mielipide tuosta jumpasta sitten jumpan jälkeen, miten se ero teidän tekemisiin. Joo. Katsotaan, miten saadaan aikaisesti. Me on helvetisti yritetty nyt jumpata, mutta joo. Katsotaan sitten, miltä tuntuu. Jatketaan jumpan merkeissä kohta tuosta, niin tässä alkaa vähän läskihikoa itselläkin. Niin, kohta jatketaan. Jes, mo. Tässä mun tullut tämmöset sillä tavalla, että ei mitään semmoista täältä, mitä sä nyt ylittää, koska et sä enää täältä tuo sitä rintalihaksia, kun siellä on vitun vauhtimomentti, sen kaivat sieltä. Kädet sinne. Tonne. Joo, tähtäät sinne ja sit koetat sillä tavalla, että yrität saada käsiä yhteen. Mieluummin yrität saada vaikka näitä kohti yhteen. Eli tähtäät sinne pitkälle ylös. Käännäs mä tätä vähän näin. Voit kääntää, joo. Sit kaivat sen itse sieltä mahdollisimman raskaasti. Ja semmonen tasainen rauhallinen molempiin suuntiin. Pidä pää penkissä sama homma. Pidä pää penkissä koko ajan. Pitkälle ylös sinne tähtäät. Supistat kunnollisesti. Kaivat sen itse sieltä mahdollisimman raskaasti sinne ylös. Jumalauta, onpa
paina. Kyllä voi painaa yllättävän äkkiä. Joo. Onpa se vaan, että pienistä asioista tulee. Ei se muista, kun tuolla on pienistä käden kulmasta tai jostain. Ihan tommoista. Se kun työntää niitä tuonne niinku ylös. Joo, kyllä. Aika jännä. Sama homma tähtäät sinne tavallaan pitkälle sinne ylös. Ja kaivat sen itse mahdollisimman raskaasti joka toistun sieltä. Teet itse sen niin mahdollisimman vaikea, että koeta helpottaa sitä. Jos tää panee yhden lisää, niin mä luulen, että se... Tosiaan toisella puolella. Se on varmaan järkevää tehdä ukko kerrallaan aina. Joo, teet vielä se yhden rundin. Joo. Toimiko tuo himaskin, että se reikä on siellä toisella. Hiipyvä, niin pähä otat vauhtiin mukaan, että saat pääsen vaikeamman kohan yli. Kaikki kaivetaan kyllä. Pää penkis vaan koko ajan. Samanlaista vaan. Vielä vaan. Op. Vielä vaan. Kuva. Jumalauta! Haukkas paskaa! Oho.
Se ei tunnu kuitenkin kannusta. Jumala. Jumala. Aivosella ihmisellä. Niin. Anna vaan. Kouhi sillä tissillä. Yleensä se hajoaminen tulee siellä venytyskohtaa. No. Samanlaista vaan. Jatkuva. Vähän syttyy siihen. Kaivat sen nätit ensin pois. Pys! Ja hyviä. Samanlaista vaan. Pidät liikkeessä vaan sen koko ajan liikkuu. Pys! Siitä! Koko ajan liikkuu. Pys! Mä osun siinä. Pys! Samanlaista vaan nättiä kaivaa vaan sieltä. Pys! Samanlaista vaan. Pys! Lyhennä sitä liikettä, tee sitä yläasentoa enemmän siellä. Vähän. Siitä uusi jo. Siitä uusi jo. Siitä uusi jo. Joo. Joo. Vittu se kannus. Häh? Miltä se tuntui kannus? Tää kaksi vai minun kolmas? No pikkuisen vaihe sinne. Totta noilla. En ota. Kai sen näkyy. Tää on pääpenkin koko ajan se vaihe. Tehty rintapiho. Töitänyt! Oho! Ihan juuri. Pääpenkis vaan koko ajan kaivat. Tuo vähän tänne päin ne kädet sinne ylös. Sinne. Pääpenkis vaan ja tuot kädet sinne. Ei milläs tuot? Vähentä yhden limpuksen. Joo. Tulkaa tänne päin ne kädet sitten. Kaiva sieltä ne nätit ensin. Sitten vaikka hyytyy, niin teet sitä yläasentoon sen vaan. Yläpaine. Pääpenkkiin vaihtuit siltä ulos. Ei helvetti. Oho. Se vaan sitten. Jumala kolme.
Se on erilaista. Mulla on henkilö hyvin saatu jättettyä, mutta ei ole näin hyvin. Joo. Tää on hienoa tänne pelätä, että tapahtuu. Ei, ei. Mitään pahaa voi painaa. Ei. Ja silti ihan. Kyllä se on ihan loppusaasen kannalta. No. Kaivat vaan semmosia nättiä sieltä. Kyllä se verisuori kannattaa. Joo. Jätä vähän vajaamaksi sieltä alhaalla. Siitä ylös. Siitä ylös. Siitä ylös jo. Siitä ylös jo. Jatkuvaa! Väsyttyy siihen nyt. Stop. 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 Se viimeinen 15, nyt nättiä kaivat. Kädet tuot tänne vähän tänne päin ja sit sieltä siitä ylös. Kaivat sieltä nätit ensin. Saa tuommo samanlaista vaan nyt. Nyt oli. Nyt on hyvä. Samanlaista vaan nyt. Nyt supistuu kunnolla. Samanlaista vaan. Samanlaista vaan. Joo. Nyt on tähän vauhtia. Pikkusen vauhtia mukaan siihen. Pikku vauhtia. Hop. Hop. Jatku vaan. Kutonen. Vitonen. Kaksi vielä. Hyvä. Joten vetääkö kolmas kerros vai siirrytäänkö seuraava? Mennään sun linjaan. Mennään sitten, onks tuossa varmaan tavallinen penkki, jossa sitä... Onks tuolla paljon käsipainoja ollenkaan? Ei. Ei. Tää ottaa sitten mukaan. Joo, otetaan tosta. Täytyy sanoa, että ensimmäinen liike tehtiin sillä lailla, että ja hyvät lämmöt on kyllä. Armari kevyen. Iso seuraa. Mitäkö kauhotaan ihan tuolla lailla? Joo, kauhotaan semmoista nättiä, mutta tehdään täältä sitten ensin pohjille. Tää voi näyttää vähän vammaiselta. Mä täysin kauhean syvään, mä oon laittanut yleensä ton Jarin pökäleen siihen. Eikö mä ajattelin, että jätetään sillä tavalla, että jättää pikkasen rinnasta sen irti. Ja sit tavallaan te ylhäällä tökkä teistä loppuojennusta ollenkaan. Joo, hakataan sitä sitten väl... joo. Mä en uskalla tonne. Joo, ei, kun jätetään vaan se niinku tavallaan se väli siihen. Joo. Tää voi näyttää vähän vitun vammaiselta tää asento, mutta... Teekö sä sinä jätään levityksiä? Joo. No sitten, nyt tää täytyy ottaa helppi. Ei tää nyt. Mennään tähän penkin päähän istua ja perset tästä lattia. Ja käännät itse, kato tämmösen asentoon. Joo. Niin tässä et pääse työntää olkapäitä tuohon eteen oikeastaan millään. Ja koittaa pitää se niinku tavallaan, että ei yritä persettä nostaa ylös, vaan antaa sen perseen roikkuu täällä koko ajan. Joo. Se rinta on tavallaan tuossa edessä ylhäällä koko ajan. Roikolla perseellä. Roikolla perseellä, joo. Mennään tästä. Aukeaa. Se on aika moni sanoo, että vittu sen jälkeen sen olo, kun rintakehä laajentui ihan vitusti.
Tuo tänne päin taas kädet sitten. Enemmän niinku flyssä. Joo. Anna pää roikkuu sieltä takana vaan. Nyt työnnä tänne. Siinä. Siitä uusi. Anna pää roikkuu sieltä ja takapuolia rennus vaan sinne. No nyt! Se löytyy se kohta siitä, se selvii. Noin. No. Takapuoli vaan edennyksi. Ei mitään, on juo montako. Ei mitään, jatka vaan kun joo. Mistä tuota pikkurilli merkkiin vai kuin? Siitä mä otin. Miks sulla jalat maassa? En mä muista. Oli. Mulla ei. Se oli vitu vahva. No niin. Päällä päätä penkkiin vaan kohta. Se on pääpenkissä koko ajan. Se rinta liikkuu paremmin. Kato vaan. Viis. Nyt vaan pidät sen liikkeessä. Mä niin täynnä tää tisset ja tää tuu uudestaan alemmas. Ei se tarvitse tulla tässä. Pelaa ihan hyvin. Se on pääpenkissä koko ajan. Tuu ensin. Joo, painaa joo. Ei olla käpsähdetty sinne 50 kilon alle. Joo. Toi vaatii vähän opettaa. On joo. Sen saa sinne. Joo. Koitetaan sitä pää sinne, kun tavallaan roikkoi sitä takapuoli ihan rennon. Yhdenkin tuohon persettä. Joo. Jätä tees mitään siitä uusi. Tarviko noita noin paljon avata? Ei. Älä avaa käsiä noin. Ketä hajaamassa sieltä vaan. Siitä uusi. Tiputa takapuolta vaan. Sieltä, no. Nyt siellä pidät sen. Täällä pää roikkuu siellä vaan siellä. Ei tarvitse noin alasasti laskea. Vähän sitä venytystä. Siitä uusi. Kaivat sen sieltä. Raastat joka toistuu sieltä kaivat sen. Samanlainen. Supista näitä käsiä vasten kunnolla. Siihen supiste uusi. Ja sit supistus. Uusi. Nyt viisi tämmöstä kaivetaan vielä. 4. Samanlaista vaan. 3. Samanlaista vaan. 2 tämmöstä vielä. Tee nyt kun saat tehdä. Oikein. Kerta vielä. Älä jää istumaan. Sitten alha vielä pikkusen vaan ja pää penkkiin koko ajan. Eli koko ajan tasaisesti liikkuu. Niin. Viis. No. Jatkuu vaan, nauttii siitä nyt. Älä lahosu. Vitonen vielä. 4 vielä. Ole vielä. Ihan rauhassa vaan. Kevyt. Kato. Seuraava olisi ollut ehkä nouta. Kultainen nouta. Täytyy nojata jälleen. Miltä se tuntuu tuossa jakkaan päässä? Vähän hakemista tietysti. No, joo.
Mutta tota, joo, hyvä. Se, huomaa, että se painaa, toi painaa sitten ihan vitusti. Niin, kyllä. Sä asut nyt avaan työkalle ja visioita. Niin. Joo. Saadaan joskus sitä visit turvokseen. Onhan sieltä kamaa vaikka kuin vittu. Saa tulla mitä sattuu. Kymmenen. 11. 12. Älä muu puristele nännillä vaan. 13. 2 enää. Pari viimeinen. Kato Roope, näin siirrytään suoraan. Amerikan maine. Aika maine. Katot kaikesta sen huilista. Joo. No niin, kiitos. Olemassa. No niin, podauksen iso isä. 8. Joo joo. 9. Joo joo. 10. Vielä. 1. 2. 3. 2 vielä. 4. Viimeinen. 1. Se hyytyi, saatana. Se on mukava aina, kun oh, käy. On mahtava fiilis. Voi olla hauska hankastus ja kotia, se tuli kunnossa. Kyllä. Tuutko tänne päin, tuu tänne päin. Siinä. Täällä on päinrukkuus. Olisiko 6? Kaivat sieltä, kaivat sieltä niiden mahdollisimman raskasta. Tämä. Siinä uusi. Ymppi täynnä. 5. Anna mennä nyt. Vielä vaan. No. Joo. Montako? Nyt on täynnä. Vai jumalauta. Jes. Rakennan vielä tästä liukua. Ihan kokonaan. Harjoitellaan sitä sitten vielä tunti. No, joo. Sulkeet siis. Joo. Kaivan ensin ne nätit. Tee hitaammin, kun kerran kulkee. Jes, 3 vielä. 1, 2, ja nyt vielä. Teen enemmän. Se jatka vaan. 4 vielä. 3 vielä. 2 vielä. Ja 1 vielä. Jes. Oli nöyryhoitunut. Oli äiti. Hyvä vaan. Käyrissä. Oh, on täältä alhaalta asti. Mikä sen tonne alas tekee? On se toi helvetti vai mikä se? Vai toi vinopeipä? No se toista. Tiputa vaan se takapuolta. Alhaalla. No. Joka toista kaivat vaan sieltä. Kasi. Samanlaista vaan. Kaivat. No ei sun niitä tarvii laskea. No niin, lentä tulee maintoutisista. Turistele. Samanlaista vaan nätti on vielä. Hop. Hop. No niin, sitten nätit pois ensin. Pääpenkkiin vaan. Pääpenkkiin. Kaivat siellä rinnalla sen. Joo, ala viemään sinne maalle. Sieltä, nyt on ihan. Nyt on ihan. Ala ylös vaan. Just näin. Joo. Joo. Lasku vaan. Ei näitä laske. Jatku vaan nyt. Ihan rauhassa. Jatka vielä, se liikkuu nyt. Ei se olisi. Se loppu kun vittu vattaa. Olis toi rintamasina tuolla toisella tuloksella?
Pitääkö sitä, pystyykö se ihan ok, pystyykö sitä tekemään? Pystyy siinä tekemään jo. Vähän paskamainen, kun ainakin mulle tuota penkkiä ja se tarpeeksi alas. Aha. Niin se tulee, tulee aika tuolta alhaalta. Tuolta, joo. Mutta kyllä me siinäkin on tehty. Tehdään siinä. Se on hyvä. Tehdään siinä. Vet tavallaan ihan kyljelleen siihen ja nojaat siihen jakkaan itse aika paljon. Ja sitten lähdet puskemaan niin kuin tänne, että supistuu täältä aika hyvin. Ja. No, se pelaa ihan hyvin kuin tuommoista. Nojaa vähän siihen jakkaan itse sinne. Sä et otte kauhean ylös asti ees työntä. Ei, se on tämmönen näin. Se ottaa tuohon keskellä. Mä otan aika raju. Juuri tohon, mistä sulla on mennyt poikkeissa. Häh? Tulee se paikka. Joo. Nojaat pikkusen siihen jakkaraan ja sit lähdet tuolta työntää tuota sorvi sieltä noin, jos nousee hyvin siihen työ. Joo, täällä. Joo. Vedetään ensin noin, kato 15 per lapanen ja sit toi normaali tohon perään. Se repii se viimeinen normi aika nasevasti. Tää on vähän semmoista mun mielestä se tyypillistä, että Espanjassa kaivetaan ihan kaikki höpö hassuun johonkin tiettyyn kohtaan ja sit juntataan siihen päälle jotain. Mitä tää kärsi laittaa? Se on vähän arpomista, mutta... Se on aika raskas tehdä, joo. Ottaa painoa. Se on aika heavy toi 15. Sä pidät näin. Saatko sä jotenkin enemmän tissille kuin sulla? Se on. Olkapäin samani kanssa. Tota, nakkaan sen peukalon helvetta samalle puolelle, niin se siirtyy tuonne sivuolkapäälle enemmän tuosta edestä. Samalla. Mä ajattelin penkkiä, kun nimenomaan toivotettiin, että pikkurillillä puristaa, niin hermottaa, että ne ojentaa. Joo. Kokeillaan sitten. Tuo se toinen jalka sinne. Tavallaan se klapi sille, saat sä itse sinne pinoiseen vähän. Työnnä sitä toista kättä vasta se kannumi. Supistat sitä toista lapasta vastaan. Mikä se on tuohon? Joo. Mä käyn keskelle samalla. Joo. Oho. Sitten 15 helppoa. No. Se vitonen vielä tulee kevyen. Anna vaan supista sitä tietysti. Jaa. Jatka vaan, kun se liikkuu vielä. Vei! Oh. Aika olen toi tissi niinku sellaisessa tilassa, jossa loppua laittaa. Tunnot. Joo. Ei oo ketään noita. Ei yhtään ketään. Tässä kuitenkin tavallaan ihan hyvä fiilis. Siis oh, se on, niin on. Täynnä hilloa kuitenkin. Eikä tavallaan varmaan särjen niveliin mitään. Ei mihinkään. No. Ja tää on ehkä tuolla nykypäivää tässä hommassa tämmönen. Tässä on reena täysin, ei tarvitse pelätä, että koko ajan raksintaa jossa. Näin. Jatku vaan. Tavallaan, miksi sitä enempää rikkoa itse? Niin, ei mitään järkeä. Ja tolleenkin saa ihan loppu. Onhan siinä varmaan niin omat kiksissä siinä tavallaan isosraudaskin. On, mutta ei sillä lihoja tee. Mutta tavallaan jos luet fysiologian kirjan, siinä lukee, että lihaksen pintala tuli sen huomaan, sen lihaksen pintala kasvaa, ei. Mutta pitääkö se paikkansa? Ei se ihan, ei se ihan ole niin kirjassa. Ihan, ei se ihan yksi yhteen ole. Kyllä.
Se on erilaista hommaa. Se on ihan erilaista. Hyvä päivä. On. Henkisesti reenit rankempia. On, joo. Kun nämä, mutta nämä taas on sitten niinku fyysisesti paljon rankempia. Joo, kyllä se pääkopalto vaatii niin paljon enemmän se. Joo, vaatii sitä ennätystä. Niin, niin joutuu joka viikko lukemaan lapussa joku painike. Ja se pitää saada paljon. Niin. Tämä vaatii taas toisenlaista kypärää, kun aina pitää niin ajaa loppuun. Niin. Paljon sulla se maksimi, mikä sulla kisossa maksimi? 240 vaan raakana nostaa. Niin. Mitä se painaa? 322,5. Mutta tämä on ihan eri homma. Äsken nyrvähti 60 kiloa. Joo. Niin jos sillä miettii niin, tavallaan, niin, että vertaat niihin aikoihin tai tämmöisiin nostoihin. Aina on. Samalais vaan. Kummallista. Kaikkia liikkeitä ollaan tehty, mitä nytkin, paitsi ei sivunytkytystä eikä tuolla sitä persereikän maassa. Niin. Mutta joka homma on nyt tehty vähän niin kuin eri lailla. Niin aika pienistä asioista tulee aivan eri tunnelma. Tosi pienellä muuta. Etuolokapäissä missään ei tunnu mitään. Joo. Joka heinillä aina erilainen. Aina tulee jotain uutta tai jotain muutetaan pikkujuttuja. Se on ihan nippelihommia, mutta on ihan kauheat muutoksia tavallaan, mitä se tuntuu. Ja se on just vaikeeta, että pyrkiä siihen, ettei tule niitä sivullisia uhreja. Kyllä, kyllä. Nytkin olkapäät on eilen tehty ihan vitun lujaa. Ei haittaa. Niin ei mitään. Joo, kyllä. Kyllä. Silloin sä pystyt tavallaan määrällisesti reinaamaan tiuhaan, kun sä tavallaan sä tuhoat vaan sen yhden vitun, niin, mitä sä oot tekemässä. Saa. Mun täytyy tohon liikkeelle laittaa. Kympipäin, mutta niin tuntuu, että räjähtää rintaus. Se on niin saatana kova se supistus. Niin. Vaihto kympäin. Niin, vaan tuntuu, että nyt sitten kun Tommi on, tuntuu, että lentää palaset helvettiin. Joo, joo. Saman lailla vaan. Vielä menee. No niin, jääpä pari vielä. Oot syönä. Ei saatana pakko lopet. Tuntuu, että lentää palaset helvetti. Sit sun pistot kaivat niitä aika nättiä sieltä. Kunnolla sun pistelet ne ensimmäiset. Samanlaista vaan. Nautitsi joka toistus. Tuot päätä penkkiä vaan koko ajan. Sitten rintaa pihalle. Samanlaista vaan. Kaksi vielä ainakin. Enemmän. Jatka vaan. Tapauksi liikkuu vielä. Nyt se vitonen. Nyt se vitonen sieltä. Nelonen. Lähti nyt kysiin. Kolmonen. Väännätty mennä. Kaksi vielä. Oli joo, rakko kolmisen kyllä tulee. Noniin. Eihän se. Nyt loppuu. On hieno liike toi. Sivurunttaan. Jumala. Harvan liikkeen saa tavallaan tuohon keskelle semmoista. On ihan kauhea paine. Niin kuin, että koko ajan pelottaa, että vähän niin kuin kiihdytysautossa. Koska se mäntä lentää helvetti. Eikö se ole semmoinen hyvä tunne, kun siellä on semmoinen jäätävä paine lyhäksi? Vielä vaan. Aitimalla. Näin. Sitten nauttii ne viimeiset. Supistele kunnolla pääpenkkiä vaan ja rintaan pihalle. Kyllä on helvetillinen merkitys. Pistää sun päälle, että tuo jakkaa. Sitten on rintakin. Joo, kyllä.
Ja se rinta tulee myöhemmin eteen, jos pääsen kääntää sitä niinku tavallaan. Jatkuu vaan. Musta pissi. Nyt se vitonen. Vitonen. Kolmonen. Kolmonen. Hop. Vats! Vittu mitä tässä on. Aika mukavaa kakkaa on. Oh, rupeaa niinku virrat menemään poikki tuolla kädestä. Anna mennä, ei tehdä pissihommia. Hei, katso tuossa ristitallessa yks homma tota... Joo. Kynsiä lattia. Se pitää panna niitä jalat alemmas. Ja sit haet sen kohdan, tuoksä kädet tänne vai vedätkö vähän sinne jalkoihin päin niitä sormia? Missä se supistuu parhaiten? Joo. Kaiva sinne pidemmälle ne kädet, sinne kauhut sinne pitkään. Kurotat sinne, koetat sä kynne. Koetat saa kynnet. Mä oon lopetunut tänkin elämässä, yrität kurottaa. Koetat saa kynnet lattia vaan sinne. Sieltä kauhut sinne pitkälle. Teet sen ite mahdollisimman raskaaksi, raastat sinne. Ja hankaa tähän vastaan, kun lasket takaisin ja sit kauhut uudestaan sieltä lattia kohti sinne. Samanlaista vaan, pidät sen koko ajan kuitenkin liikkeessä, tasainen rauhallinen liike. Kauhut sinne pitkälle sinne lattiaan. Samanlaista vaan, kauhut sinne pitkälle lattiaan. Samanlaista vaan, koko ajan pidät liikkeessä. Samanlaista vaan. Samanlaista vaan. Samanlaista vaan. Kauhon nyt. Ja nyt se vitonen. Viis nättiä oikein, pitkälle sieltä kauhut sinne. Neljä vielä. Kolme vielä. Kokeile vielä vähän kenkiin päin sinne käsi, sinne. Samalla kaksi vielä. Ja. Herran jesta! Keelit valuu silmiin sieltä. Oh. Olisiko vähän vettä päässä? Aavista. Sisäelimissä enää olisi. Kaikki meni päälle. Esipäin. Vaan sinne pitkälle sinne lattiasta. Ajatuksena. Joo, kyllä. Kauhut sinne pitkä. Tää on niitä kohtia, kun saa koirit toista miestä. Tota, sieltä nyt supistuu helvetin hyvin. Kauhut vaan sinne pitkä. Samanlaista vaan. Koko ajan kuitenkin liikkuu. Ite teet sen raskaaks vaan. Nyt se oli 5 nättiä, se oli supistus. Siitä uusi. 4. 3. 2 tuommoista vielä. Ei valita. Eikö siinä saa kuitenkin aika hyvää supistuksia? Saa kyllä aika. Tavallaan kun onnistuu seisalta, kun jengi tekee sen tavallaan, niin siinä hakataan vaan ne olkapäät. Ei tehty sen takia, kun ei sitä tummita. Se tummita, joo. Tos ne asetot tavallaan, että sitä ei oikein kauhean väärin voi tehdä. Tietyllä tavalla. No ei, sä tässä ne on tota sukassa oppinut. On se penkkihommissa niin kuin lukittuna aina toi. Joo. Niin, että nyt niin kuin saatetaan se tonne. Joo, joo. Niin onhan se supistus jumalauta aivan erilainen, kun sä työnnät sen tonne noin. Joo, kyllä näillä on vielä tullut tarpeelliseen. Joo. Tuo pystyy aina tiuhaan ottaa muutaman päivän päästä uudestaan. Joo. Kun ei tavallaan niin oikein rasitus pitkään nivelet pahasti. Joo, no tästä saatiin hyviä asentoja. Asentovinkkejä. Joo. Pieni asento, vaikka sitä tota... Itteensä nyt mitenkään jonkun verran tietävänä pitää. Ei sitä koskaan ole valmis. Niin, ei ikinä. Ei. Ja tavallaan siis, jos koskaan ota mistään mitään vastaan, niin sitä voi eteenpäin päästä. Mä en ymmärrä, miksei Suomessa tota, niinku, huippuukot, kehonrakentajat sun muut, miksei ne reenaa kimpassa usein? Ennen minkä helvetin takia? Tota, se on ehkä on suomalainen peruskate, josta mitä se on, en mä tiedä. Minusta ihan idiotismia semmoinen, ettei tota, jaeta sitä tietoa. Niin, se on monessa muussakin Suomessa lajiliitot, niin ei tee minkäänlaista yhteistyötä. Joo. Ihmetellään, kun ei kehity mikään eikä kukaan mihinkään. Ihan idiotin touhaa. Kyllä. Aina oppii jotain uutta. Tää lampu taukki.
Jees, no niin saatiin jumppa jumpattua ja tota noin, niin en tiedä erosko kundia jumpasta yhtään tää homma, mutta tota noin, sä säällit kertoo ite miltä tuntuu ja tässä ei tarvitse mitään mielistellä eikä mitään antaa tulla suoraan. Saa äijät sanoo miltä tää tuntuu ja oliko tästä mihinkään, niin tota, sitten se aloittaa. Annetaan tulla ihan suoraan, liikkeet on tehty aika paljon samoja osa oli, mutta tota, me on tehty ne aivan päin helvettiin. Luultu tekevänne, on se ottanut mihinkä on pitänyt, mutta tää otti nyt tota, paljon eri lailla. Ja tässä se jotenkin huomasi, että ne painoihin kattominen ei ole pääasia. Sillä on niinku vitunkaan merkitystä, voi näin sanoa. Kyllä. Kunhan se osaa tehdä sen, mihinkä pitää. Kyllä. Toki täytyy sillä muistaa, että kun sen alkaa kulkemaan, niin pitää niitä painoja lisätä, ettei jää siihen tavallaan unelmoimaan niillä aina niillä kympihantteleilla. Joo, ei, totta kai, mutta sitä niin kuin, että ennen penkkiä tehty 200 se sarja, niin nyt 60 kiloa oli liikaa. Kyllä, kyllä. Tota, onhan tässä nyt jonkun aikaa yritetty jo pelkkää niin kuin, tota, keskittyä siihen lihaksen tekemiseen ja siihen, että mikä tuntuma tulee, mutta noin pienillä jutuilla, niin kuin jollain ranteen asennolla ja tota niin, pienillä vinkeillä, että ajattelee, että teet sillai, että kauhot sinne sen, niin hyvin pienillä tota, asioilla sen pystyy muuttamaan sen liikeradan paljon vaikeammaksi. Kyllä. Sehän tarkoituksena on, että tehdään se liike helvetin vaikea. Joo, ettei tavallaan voimannostus taas mahdollisimman helpoksi tavallaan haasta peihin. Niin, siellä nostetaan sieltä, mistä eniten joo, saa. Kyllä, kyllä. Täältä, tässä taas, mistä on huonoa. Kyllä, tehdään se itse vaikeaksi. Suurimpana tietona tässä oli toi niin sanottu kauhominen kyllä. Sinne kauas. Kyllä, kyllä. Ja, tota, supistetaan sieltä pitkät matkat sillä tavalla. Että, ja, tota, no, niin. Se tässä suuri homma. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiinkin, niin mä en tajua, minkälaista idioottia podikansa on, kun ne ei reenaa kimpassa. Kyllä. Tää tämmönen 3 vartin räpellys ja tota, tietoa tuli enemmän kuin internetistä vuoden aikana on pystynyt katteleen. Tai mitä sieltä nyt on löytänytkään kaiken näköistä saisseja, mutta tässä tuli enemmän tietoa, niin miksei porukka ota kimppareeneen? En mä tiedä, onko se suomalainen peruskateus vai mikä se ylipäätään on, mistä se johtuu. Et kun jos miettii jotain Jari Leinon aikaa, niin kyllähän siellä Pekka Virrat ja muut, niin nehän podas aina kimpas. Nehän oli aina kimppapodeja ja äijäthän veti hyvällä fiiliksellä, ei se ollut semmoista saatanaa. Niin kyllä. Niin, monta äijää, jotka meni samoihin kisoihin. Kyllä, ja samaan sarjaankin vielä. Et, tota, et, tota, et miksei siihen voisi palata sitten. Et Reinaahan tota, niin, Jamaikalla niin, tota Usain Bolti ja hänen koimakilpakumppaninsa niin samalla kentällä. Samalla kentällä painaa. Ja tota, jostain syystä niitä olympiamitalleita tulee aina, monta kun, niin aina. Kyllä, kyllä. Ja tavallaan kyllä se potkisi kaikki vähän eteenpäin. Kun... Joo. Ja sehän on jännintä. Isoilla saleilla saattaa olla tämmöisiä satanan kuppikuntia ryhmiä. Miksei ne lyö kimppaan sitä touhua? Se on semmoinen ikuisuuskysymys Suomessa. Että on se. Niin on. Mutta se on osittain varmaan just se, että kaikki on tavallaan niin kuin omaksunut jonkun jutun ja sillä tehdään, ja mitään muuta vaihtoehtoa ei oikein ole. Niin, jos otan ajatella sitä omasta pikkulaatikosta pihalla ja juuri sillä kehittyy. Ja itse tavallaan vähän syyllistynyt tietyllä tavalla samaan, aina hinkkas samalla, mutta sitten kun tavallaan löytyi semmoinen niin sanottu kengittäjä, mikä löi sut ihan lattiaan saatana lapsellisen painolla. Niin. Kyykkäs sinne saatana katolleen vittu, niin tota, silloin rupesi miettimään itse, että vittu, onko tässä joku mennyt päin helvettiin, että... Et kyllä siinä vähän niin kuin sellainen tavalla lamput aukesi silloin itse loman kohdalla, että... Enkä edelleenkään väitä, että maailman ainoa oikea tapa puolata, siitä ei ole kyse, vaan yksi tapa kehittyy. Joo, mutta se on hassua, että mekin ollaan kovia rintareineja tuossa tehty. Ja itselle on tullut semmoinen ajatus, että helvetti tästä voi mennä enää pidemmälle. Niin. Mutta tuossa tuntuu, että tota... Niin käytään rannetta, niin se meni jo. Niin, ja eka liike oli tehty, niin periaatteessa oli sama tunne kuin aikaisemmassa reenin jälkeen. Kyllä, kyllä. Että niin se vaan menee. Se on hienoa, että äijät sai vähän irti tästä tämmöistä erilaista työkaluja. Kiitoksia tästä. Oli ei mitään. Oli kiva tulla. Oli hieno sali, hienot miehet. Ja tota, niin katsotaan joku toinen kerta uudestaan. Otetaan vaikka jalkoja tai jotain muuta. Niin palataan ensi viikolla sitten vaikka. Jees, jatketaan. Se on moi.